haluatko tehdä Oscar-voittaja-elokuvan? No, tulit oikeaan paikkaan. Täällä minä nimittäin kerron, kuinka juuri sinä voit tehdä Oscarin voittavan elokuvan. Ihan ekaksikin pitää varmaan miettiä näyttelijöitä. Yksi todella hyvä vaihtoehto on Meryl Streep. Tällä naisella on nimittäin 19 ehdokkuutta ja 3 voittoa. Kuitenkaan hän ei ole eniten Oscareita voittanut näyttelijä, vaan Katharine Hepburn, jolla on 1 pysti enemmän. Hän ei valitettavasti ole enää tässä maailmassa, joten voit hänet unohtaa. Spencer Tracylla ja Laurence Olivierilla on 9 ehdokkuutta. Tosin hekin ovat jo potkaisseet tyhjää, joten heidät voi myös jättää listoilta pois. Sen sijaan Daniel Day-Lewis on erittäin hyvä näyttelijävaihtoehto. Onhan hänellä kumminkin jo 3 pystiä. Säveltäjäksi ei ole oikeastaan kuin vain yksi ainut vaihtoehto, joka on John Williams. Hänellä kun nyt sattuu olemaan 49 ehdokkuutta ja 5 voittoa. Nyt täytyy muistaa semmonen tärkeä seikka, että unohda kaiken maailman Potterit, nälkäpelit, Batmanit, Star Warsit, Spider-Manit, ihan kaikki mahdolliset supersankaria, hömpänpömppä fantasiasysteemit. Ellet sä vedä niitä niin maksimaalisiin mittoihin kuin Taru Sormusten herrat, jolloin sä voit voittaa jopa 11 Oscaria. Yli 70% Oscar-voittaja-elokuvista perustuu joko kirjaan tai näytelmään. Joten sun ihan omat ajatukset ei niillä pitkälle pötkitä. Nerokkuus jääköön pois tieltä. Jack's smirking revenge. Ja tarinan kuuluu kulkea äärimmäisen suoraviivaisesti. Hyviä aiheita on esimerkiksi sota, orjuus, historialliset tapahtumat, tai onneton rakkaustarina. Ja rakkaustarinoista puheen ollen, rakastavaiset ovat todella hyvä ratkaisu päähenkilöiksi. Jättäen muut kuolevat ihmiset vain taustalle. Muistappas vähän väliä vilautella myös sitä jenkkilippua ja kuvata amerikkalaiset sankareina. Siirappisuus ja sentimentaalisuus pitää muistaa, jos sä haluat luoda kyyneleitä vuodattavan elokuvan. Muista, että kuoleman kuuluu olla erittäin dramaattista. Thank you, see. Ja päähenkilö voi kuolla hyvinkin hitaasti ja vielä hidastuksen kerran. Jos haluat miespääosaan Oscarin, tyhmää ihmistä esittävät pärjäävät aina hyvin. Tämä on todistettu moneen kertaan. I'm not a smart man. Hyvä keino on myös perinteinen huuto-Oscari. Naispääosassa huutokaan ei ole pahitteeksi. I'm just a crazy slut with a dead husband. Mutta itkeminen on se avain. Every year I can't breathe. Puvustukseen ja lavastukseen kannattaa panostaa todella suurilla rahamäärillä, niin lopputuloskin on aika näyttävän näköinen. Muista, että elokuvan ilmestymisajankohta kannattaa olla vasta loppuvuodessa, joulun aikaan. Näin ollen ne jäävät paremmin akatemialle mieleen. Jos haluat aivan varman päälle pelata, kannattaa laittaa kestoksi semmoinen vähintään 3 tuntia, sillä sen jälkeen niitä pisteitä ropisee. Muista, että elokuvan kuuluu loppua jollain tavalla onnellisesti. Koska ikävästi tää auki jäävät loput jäävät mietitty tämän katsojaa pitkäksikin aikaa. Näillä keinoilla sun kuuluisi tehdä Oscarin voittava elokuva.